päätettiin pistää tosiaan Lilan kanssa tämmöinen oma YouTube-kanava pystyy, missä me tehdään yhdessä kaikkea hauskaa. Isä-tytär hommia, kisoja ja kaikki. Ja tänään meillä on semmonen haastejuttu. Mitä? Ja tänään meillä on semmonen haaste. Niin, tässä ekassa videossa ajateltiin tehdä tämmönen, ei se ole mikään haaste, se on kilpailu. No kilpailu. Niin, kilpailu 3 lajia ja jokaisesta saa niin voiton. Se kuka häviää. No mitäs se kuka häviää, joku rangaistus? Se joutuu semmoisen lusikan niinku päällisen tai semmonen niinku wasabia. Lusikan päällisen wasabia. Tai niinku semmoisen pään. Lusikallisen. Niin, lusikallisen wasabia. Toivottavasti meillä on muuten wasabi. Mä en halua iskää. No, sitten varmaan kannattaa osallistua tähän. Joo. Joo, et osallistu. Ei kun mä osallistun. Noniin, sit pitää hyväksyä se, että jos sä häviät, niin sä syöt se. Joo. Pitää mennä tässä ekassa kirja pään päällä. Tommonen mun suunnittelema rata. Ja jos kirja tippuu, niin tulee 30 sekuntia lisäaikaa siihen lopulliseen tulokseen. 30 sekuntia lisäaikaa. Niin. Ja toinen ottaa aikaa. Joo. Joo. Tästä. Niin, pistä pään päälle. Niin. Tää rata lähtee. Tää on niinku mä vaan näytän, että miten tää menee. Joo, okei. No niin. Niinku mä vaan näytän, miten tää rata menee. Että tää ei oo nyt kisaa vielä. Selvä. Elikkä tässä pitää... No täällä ei sun tarvitse pitää sitä pään päällä. Jos tää ei oo kerta kisaa, niin ei tarvitse. Niin. Sitten pitää kiertää tämmönen hyppynaru tästä. Näin. Joo. Pitää pujotella näitä. Joo. Sitten tässä kohtaa pitää noi kivet potkia tämmöistä jalkapalloa, tää kivet ympäri. Tässä kestää hetken. Laita vaikka nopeutus tähän kohtaan. Asia selvä. Joo, ja pitää osoittaa toi tolppa, tai siis toi lamppu, eiks vaan? Joo. Sit saa jatkaa. Sitten pitää mennä tän yli tällä. Joo. Ja kirja edelleen pään päällä koko ajan, eiks vaan? Joo, kirja pään päällä tällä. Joo. Tää pitää mennä tällä. Tää ei kyllä onnistua. Joo, joo. Vai pitäisikö tää? Joo. Haastetta vähän. Ympäri. Joo. Sitten eteenpäin. Sitten tässä kohtaa pitää tehdä kyykky. Tällainen. Eikö minä 5 kertaa tehdä? Ai niin. No niin, mä tein leikistä 5 kertaa. Joo. Sitten Ja sitten? aika loppuu, kun sä kosketat tätä tolppaa. Myös kun aloitetaan, niin aika alkaa, kun sä kosketat tätä. Tai kun päästät irti siitä. Niin, kun sä päästät irti sitä. Asia selvä. Niin mä aloitan. Sä aloitat. Joo. Noniin, hetki. Nyt. Tässä meneekin koko loppupäivä. Noniin, 30 sekuntia lisää. Go! 30 sekuntia lisää. Go! 30 sekuntia lisää. Ei oikeasti niin helppoa kuin luulen. En mä luule, että se on helppoa. – 30 sekuntia lisää. Mä häviin tän noin. Vaan rauhallisesti. Noniin. Nyt on mennyt jo hetki ilman, että on mitään kertaakaan pudonnut. Nyt on pää ihan vinksallaan. Saaks pysähtyä ja korjata sitä? Saako? Saa. Jos haluaa, okei. Okay. Nyt pitää pysähtyä paikoilleen. Noniin. Ei saa liikkua silloin. Ei sakka. Tästä ei kyllä tuu. Tää ei kyllä tuu onnistumaan. Ei tästä tuu hevonen.
helpompaa. Pitääks meidän vaihtaa? Vai mitä? Onks tää liian vaikea sulla? On. Ei onnistu. Ei tää pallokohta voi onnistua millään. Jos tää pitää... Entä jos me vedetään tästä radasta vaan semmonen, kun kävetään nopeiten tän? Juosten vai? Niin juosten. Ei. Mä voitan sut mennen tulle. No Ehkä. Jos me otetaan tää pallo. Ehkä. No mitäs jos me tehdään se kananmunahomma? Otetaan se. Kananmuna. Joo. No niin, eli me päätettiin vaihtaa vähän tätä, koska tää oli Lilalle. Mulle ei tietenkään olisi ollut liian vaikea, mutta vähän liian vaikea kuljettaa tota kirjaa pään päällä, niin me vaihdetaan. Kananmuna lusikkaa ja suussa perinteinen, niin katsotaan kumpi suoriutuu nopeammin tästä. Annetaan Lilalle uusi yritys. Kananmunan tippumisesta menetään sekä kananmuna että 30 sekuntia, niinkö? Joo. Noniin. Otetaan 30 sekuntia lisäaikaa. Niin siis 30 sekuntia lisäaikaa. Odota nyt, mulla ei ole vielä aikaa, odota. Noniin. No niin. Mä oon valmis, ootko sä? Joo. No nyt menee hyvin. On tää vähän helpompi. Ja jos lisättäis kirja vielä pään päälle tähän. Nyt sattuu ilmeisesti jo suuhunkin vai? Pallon kuljetus seuraavana. Hyvä. Ja lampun ohi piti mennä. No niin, se on jo hyvä. Sitten toi laatikko pirulainen. On miinuspisteitä kun osui siihen. Ei. Läppä. Katsotaan täältä miten Lila onnistuu. Pitää mennä siis kokonainen kierros. Noniin. Panoksena siis häviäjälle lusikallinen wasabia. Ei mitään paineita, Lila. Sä et ole ikinä varmaan syönyt semmoista määrää wasabia. Kolme, 4, 5. Aika. Ai mun poskeli jaksaa. Lilan aika 2:45:51. Aika hyvä. Ei paha. Tää minä tiedän. Tässä tulee oikein tämmönen hyvä isäolo, kun lapselle wasabia lusikallinen. Joku voisi sanoa huonoksi vanhemmaksi, mutta Anna höpö. Joo, anna se. Ei vielä. Voiko? Noniin. Älä mun tiellä sitten. Noniin. Mä sanon sit kun lähtee. Joo. N-Y-T nyt. Tää on helppo nakki. Okei, nyt mun pitää keskittää, ettei tää munan kipu. Tää muna on ihan vimpuralla tässä. What? Vitsi, mennäs tippasta. Helpon nakki.
2, 3, 4, 5 ja valmiina pysäyttää aika. Aika. Minuutti 4:35. Voititko sä? Noniin. Kumpi Lila voitti? Mä tiedän. Ja Vinnar. Mä voitin. Noniin, 1-0. Lila, tuu. Toinen kisa alkaa. Ai nyt? Nyt. Okei. Noniin, ristiin ollaan. Sä oot siniset, mä oon punaiset. 3 täytyy saada. Näin, näin tai vinottain. Se kumpi saa eka 3 voittoa, voittaa tän lajin. Niin muista, että mä oon voittanut ekan kisan jo tuolla ulkona sen radan, minkä sinä teit. 3 voitosta poikki. Jes, ja sitten näitä, miskä tätä kutsutaan? The butler flip. Butler flip. Noniin, näitä vaan tolla. Ja sit aina kun saat pystyy, niin sit sä saat pistää. Onks 3 ihan helppoa? Pitäisikö ottaa 4? Ei! Älä koita. Selvä. No niin, 1-0 sulle. Kierros numero 2 alkaa. Round 2. Round 2 alkaa nyt. Hemmetti. Tässä tuli paineita. Mitä hittoa? Mitä niin tämmöiseksi räiskimiseksi täällä? Helppo. Nyt mä näen tiukaksi. Round number 3. 3. rundi alkaa nyt. RYT nyt. Keskittyä vaan läisi. Tää nyt on näin hankalaa. Ei saamari.
Okei, 3-1. Mä annan sulle chanssi. 4 voitosta. Okei, 4 voitosta eli 1 vielä. Noin. Lila saa, koska Lila on nuorempi, niin 1 mahdollisuuden vielä. Kerro numero 5. NYT nyt. Jaha. No! Voin flexaa vähän tässä jo. Mitä? No niin. Voittaja on tässä. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille. Toinen kisa oli siinä. Miten Lila meni? Miten meillä meni? Että mä voitin. Kumpi voitti? Mä. Iskä voitti. Meikäläinen voitti. Eli iskoo tätä koko kisaa, se on jo niinku tiedossa. Niin, mulla on 2 lajivoittoa. Lilalla 0. Katsotaan, jos viimeinen olisi semmonen. Jos siitä voisi saada 2 voittoa. 3. laji, niin siitä saa 2 voittoa. Eli jos sä voitat, niin se peli on sitten 2-2. Mulla on 2 lajivoittoa, sulla on 2. Mut entä jos se peli päättyy tasaan? Niin pitääkö me sitten tehdä joku extra? Sitten pitää tehdä joku ekstra. Jos sä voitat seuraavan, niin sitten meidän pitää 1 laji vielä keksiä. 1 laji. Tässä tulee 3. laji. Seuraavan pelin vuoro. Viimeinen peli, ehkä. Mutta tätä palloa pitää pyörittää Onko se pallo? Tai pulloa. Kuva tätä pulloa. Kuvaa tätä pulloa. Niin sitten sitä pitää tällä pyörittää. Ja sitten se menee johonkin näistä. Ja toinen tippu mulla. Niin. Jos se menee tähän välikköön, niin kun jää tähän tähän. Joo. 1, 1 piste. toinen piste. 2 pistettä. Niin, eli 2 pistettä. 3 pistettä. Ja 5 pistettä. 5 pistettä tästä. Ja jos se tietenkin tippuu tänne, sit se on 0. Tai jos se jää tähän, Joo. se on 0. Se on 0. Okei. Ja kolme pyöritystä per kierros. Okei, mä Eiks niin? Otetaanko taas sitten 3 voitosta? 3 voitosta poikki. No niin, Lila aloittaa ja ensimmäinen kierros ja ensimmäinen pyöritys tai vieritys tai miksi sitä nyt kutsutaan. Niin, no niin, anna mennä. Oi. 0 pistettä. Tietää varmaan voittoa. Niin. No niin, sitten seuraava. Mitä sanoit? No niin, 0 pistettä. Älä koske siihen. Kyllä se on täällä. Ei se osu sille puolelle. Ei osu! Se on 2 pistettä. Se vieri takaisin. Hemmetin hyvä. Noniin, 2 pistettä ja viimeinen vyörytys. Älä tuulettele siellä. No se on 3. Se on 3. Ei monta pistettä yhteensä. 5. Hyvin laskettu. Noniin, mun vuoro. Kierros numero 1 ja Lila sai 5 pistettä, se pitäisi nyt päihittää. Ota, onko 2 kädellä vai 1 kädellä paljon? Liian kova. Onko 5 pistettä? Mitä tuomari sanoo? Ei oo. Oi, 5 pistettä. Nyt mun ei tarvitse saada 1, niin mä voitan tän kierroksen. Mä en rupee hannailee. Ja aika ujo kyllä, mutta riittää voittoa. 2. Mitäs se tekee?
Se tekee 7 pistettä, joten mitä se tietää, Lila? Että sä voitit tän. 1-0. Lilan kierros numero 2 ja ensimmäinen vieritys, anna tulla. Liikaa voimaa. Vähän liikaa. Siis jos olisi ollut ihan hitusen hiljempi, se olisi pysähtynyt tähän. Kato, tällainen se olisi. Selityksiä. Toinen vieritys. Anna mennä. Ei, se oli liian kova. Tää on ihan lapselle. Eihän tästä tuu mitään. Sä sanoit, että tää on liian helppo laji. Noin. Montas pistettä se tekee? 10 000. Se oli 0 pistettä Lilalle. Noniin. Meikäläiseen kierros numero 2. Ja mun pitäisi päihittää 0 pistettä. Noniin. Oi, nyt tuli kyllä liian kova. Ai. Okei, vähän armoa. Moro. Noniin, toinen kierros. Let's go! Pidetäänkö 4? Ei me ruveta enää sääntöjä vaihtaa, kun sä rupesit häviämään. Noniin, no nyt sun pitää vaan parantaa, eiks niin? Kierros numero 3. Noniin, anna mennä. No nyt tulee ainakin 1 piste. Ei pöllömpi. 3 pistettä. Noniin, vähän hymyä huuleen. Noniin. Liian kova. Ei ollut aika hyvä. 5 pistettä. Noniin, 8 pistettä. Nyt puhutaan. Nyt 8 pistettä. Noniin. Ja viimeinen. Lila sai viimeisellä kierroksella 8 pistettä. Tai viimeisellä, kun 3. kierroksella. Ei tää välttämättä ole viimeinen, jos mä vaikka häviän tän. Matun kierros numero 3. Ei sitä tullain tehdä. Ai niin. Kierros numero 3 ja 8 pistettä. Noniin. Nyt näette jotain hienoa. Kattokaa tää. Kattokaa. On 5 pistettä. Se on siinä. Kolme. Okei. Nyt 5, niin ollaan tasoissa. Tai hetkinen, jos mä vedän 2 kertaa. 3 sitten mulla on 9, mulle riittäisi se. Ei perskutti! Noniin. Hihi. Eikä sulla ole ne 3 pistettä? 3 pistettä ja viimeinen kierros. Mun olisi nyt pakko saada toi 5, jotta tulisi tasapeli tästä kierroksesta. Jos ei saa, niin sitten mä voitan tän. Hidasta. Ei riitä! Mitä nyt tapahtuu? Se tuli takana. Mitä me pöytä ihan vino? No ei ole, älä selityksiä. Tää pulla meni jotenkin rikki, kun mä pyöritin sitä. 3. Tää pulla... 3 pistettä. Heh. Oi hemmetti. Okei. 2-1. 2-1, mulla 2 voittoa. Sulla on 1 kierros. Numero 4, anna mennä. Hitto, alkaa sujun tää homma sulta. Really like that. 3 pistettä. 3 pistettä ja kierritys numero 2. Ei taida osua tuohon mustaan. Ei osu mustaa osa. 3 pistettä. Ai 6. Noin. Ja sieltä vittu.
on liian kova. Mä tiedän sen jo. Kuusi pistettä, hyvä annoit mulle chanssi. Huhu. Kuusi pitäis väittää. Ei perhana! Noin, nyt on leikki. Mä en anna armoa. Aika ujo. 3. Sun pitäis saada vielä 3. Niin, että mä olisin tasoissa. Tai 5 voittoa. 5 voittoa, 3 tasuria. Noniin. Kolme. Voi hitto. Mikä tilanne? 2-2. 2-2. Tää ratkaisee koko kesäkisojen voittaja. No ei ehkä. Jos mä voitan, niin hyvä syö wasabia. Noniin. Kerran sä kuiskit, ei siellä ole ketään. Puhu mun. Viimeinen kierros. Nyt oli kyllä niin ujo, että riittää... Miten se oikein? Tää pöytä on viina, meidän lattiat on... Okei, 2 pistettä. Ai samperi. 7 pistettä yhteensä. Ja viimeinen. Niin hitto alkaa olla aika hyviä nää. Nyt menee yli. Menee. Huhu. 7 pistettä. Mä pystyn tähän. Usko itseäsi. En pysty edes 6, sais 3. Se oli äskeinen peli. Tää on uusi peli. Noniin. 7 pistettä. Kolme. Ei oo 3. Vaan 0. Mitä? Mitä siinä tapahtuu? Tää pullo on viallinen. No ei ole! Seli! Se on toi yksi kohta. Voi vitsi, kai se on kaikille sama. Noniin. Niin, kyllä mullakin se lähti yhdeksi kohtaa. Noin. Saadaan 5 ja 3. Ei oo talli. Se meni taas siihen kohtaan. Takas. No. Wait. Taas kämmi. Tää on huija. Peli. Kaikki poikki. Seli. Peli poikki. Okei. Lila voi. Ei kun vedä nyt vielä sen viikoon. Kaikki haluu nähdä. No niin, kaikki haluu nähdä. Mä hävisin jo. Miten tää voi olla näin? 20 pistettä. Se oli menossa sinne. Mä hävisin tän. Lila voitti 3. lajin. Siis mun mielestä tää oli järjestetty. Tää oli jollain lailla skämmätty. Tää rata oli manipuloitu. Jos mä en voita tätä äskeisen pelin takia, niin... Skandaali. No niin, mikä on ratkaiseva laji? Viimeinen laji. Tän voittaja voittaa koko homman, niin kerroksä miten tätä pelataan? Elikkä tässä on tää kuppi täällä. Sitten sitä pitää tällain. Ja jos se menee tollain, niin tätä pulloa voi siirtää itselle yhden. Ja sitten se, kenellä on eka niinku kuusi on tässä. Niin sitten jos saa vielä kerran, niin sitten se otetaan itselleen. Ja se kumpi saa meistä sen eka itselle voittaa. Okei. Ja jos vaikka jompikumpi syötään tähän, sitten toinen voi syötää niinku tuokaan. Joo, okei. Jos Noniin. saa sen tällain pystyyn. Ymmärretty. Ja mä oon sininen ja Iska on punainen. Nyt taistellaan. Lila reenas tätä. Tästä kaikki on kiinni. Onks mitäs tässä 3 poikki? Ei, kun se
Ai yhdestä. Selvä. Fight! Eli ohi tosta. On syödä pumppaa. Ei maa mitään. Mulla on vähän nälkä, ei kun nautiskelemaan wasabia. Kisa on nyt päättynyt. Meikäläinen voitti. On tämmönen vähän vuoden isä-fiilis nyt, kun tyttärelle syötän lusikallisen wasabia, mutta... Ei ihan lusikallinen, semmonen herneen kokoinen. Okei. On hyvä opettaa, että jos johonkin lähtee, niin sit pidetään lupaus, eiks vaan? Joo, annapas se voisi. No niin, jos kaikki näkee, niin tää on ihan ehtaa tavaraa, niin nyt saat vaikka itse pistää siitä sitten. No niin, avaappas se. Siinä on semmonen päällä semmonen suoja. No niin. Onks toi hyvä? Onks toi... On se herneen kokoinen. Onko? Aika pieni herne. Laitetaan sitten lisää. Okei. No niin. Sitten vaan... Mä voin sanoa, että tää ei oo kyllä aikuisellekaan helppo. Se tulee nenään. Oikeesti. Se tulee sinne. Ei oo sitä ei oo aikuisellekaan helppoa. Ei, mutta että ei oo niinku tulinen, tai siis on, mut eri tavalla kuin chili. Noniin. Oi saakeli. Tuu mua vettä. Mitä? Ja tuu maitoa. Maitoa? Maitoa! Oh my god, mut tulee kyyneleet silmistä. Siis aluksi ei edes tuntunut nenässä. Mut siis yhdessä tuli nenää. Oi, mulla valuu kyyneleitä oikein. Toi oli pahaa, mä vedän vielä nää loput tästä. Arvaa mitä, meillä ei ollut maitoa. Oi! Meillä ei ollut maitoa. Mut ei mulla enää tunnu missään. Mitä? Mä vedän toisen. Vedät toiseen? No joo, tuossa wasabi tänne. Oikeesti? Joo. Selvä. Masokisti. Haluu toiseen vapaaehtoisesti. No. Se oli niinku kierrolla tavalla hyvää. Onks toi hyvä? No, sä saat kuulla. Nyt ei kukaan pakota sua vetänyt toista kertaa, mutta... Tää on kierrolla tavalla hyvää. No, nyt ei ruveta vetämään sitä niinku karkkeen. Mä en tiedä nyt, hei, noniin. Sä et tehnyt mitään vai? Oho, noniin. Näin. Ei tää ollut näköjään edes paha. Tää video oli tässä. Eiks vaan? Mutta kiitos kun katsoit ja kommentteihin voit pistää ehdotuksia, mitä minä ja Lila voitais tehdä seuraavissa videoissa, haasteita, mitä tahansa kisoja, niin jättäkää kommentteihin jotain ideoita. Ja ensi video on varmaan joku maisteluvideo. Ensi videossa maistellaan jotain. Ei ehkä mitään tulista. Jotain kivaa. Moro! Moi moi!